Ei, Carloksen. Carlos. Ja Carlos Kikos. Miten voi olla? Siis Meksikon paras jääkiekkoilija. Carlos. Hurja mies. Siinä maalit tehdään. Okei, Chicos. Kuka se ajaa? Tuomari! Oppa, Carlos! Carlos Kikos. Mua hävettää se, että kun me mennään sinne Endiruutuun ja lukee kaikkien statsit, niin Carloksella on eniten maaleja. Oh no. Kaikki lasketaan. Ihan joukkuepeli. paikka. Carlos yritti. Paniikki syöttö Carlokselle siihen taakse. Ei se haittaa, se on ehkä niinku paras vaihtoehto, mitä muutenkin voi tehdä. Musta tuntuu, että Carlos on niinku paras 45-vuotias atleetti. Ei näytä hirmu nuorelta pojalta. Se on se jääkiekon Danny Trejo. Se on Danny Trejo, joo. Se odottaa vähän sitä, että pääse pois Metsikistä pikkuhiljaa. Hear me out. Mä laitan. Jos tää katuu siihen, että me vietiin Carlos Chicokselta elämänhalu, niin... Carlos! Sieltä tulee, Carlos painaa 2. Roikkusyöttö. Otti vielä haltuun. Otti Carlos... vielä kylmästi haltuun. Ja pyöree 0 kaikki statsit. Mikä äijä? Ja Vihu ottaa luovutusvoiton, toka vika vittu iso peli.